Olen lääkäri ja psykoterapeutti Valentina Orosa. Tällä videolla saat tietää, miten sopeutuminen uuteen maahan vaikuttaa hyvinvointiin. Opit, millaisia tunteita ja ajatuksia sopeutumisvaihe voi herättää. Uuteen maahan muuttaminen on iso muutos. Taakse jää koko entinen elämä. Jokainen joutuu luopumaan jostakin tärkeästä. Ihminen voi menettää kotiinsa ja joutua kauas läheisistään. Uudessa kotimaassa melkein kaikki on uutta. Kieli, ilmasto, ihmiset ja yhteiskunta. Tämä kaikki kuormittaa mieltä. Sopeudumme uuteen maahan jokainen eri tahtiin. Joku voi sopeutua nopeasti ja toinen taas tarvitsee paljon aikaa. Suuri osa ihmisistä käy kuitenkin läpi tietyt vaiheet ja tunteet. Näitä vaiheita on 5 ja seuraavaksi tutustumme niihin. Aluksi vaikuttaa siltä, että elämä uudessa maassa on hyvää ja helppoa. Uusi maa voi alkuvaiheessa näyttää paremmalta kuin se oikeasti on. Olo on innostunut ja toiveikas. Ensimmäistä sopeutumisen vaihetta kutsutaankin kuherruskuukausivaiheeksi. Ihminen voi esimerkiksi ajatella, että hän oppii kielen helposti ja pääsee pian töihin. Kuherruskuukausi päättyy yleensä aika nopeasti. Moni alkaa huomata, että omat odotukset ja todellisuus eivät kohtaa. Alkuinnostuksen jälkeen seuraa siis shokkivaihe. Vointi alkaa laskea. Ihminen huomaa, että elämässä on haasteita ja hankaluuksia myös Suomessa. Kieli on vaikea oppia ja töihin vaikea päästä. Voi olla yksinäinen ja ulkopuolinen olo. Joistain ihmisistä voi tuntua, että vanhassa kotimaassa asiat olivat paremmin kuin täällä uudessa kotimaassa. Jokainen reagoi pettymyksiin eri tavoin. Sopeutumisen 3. vaihetta kutsutaankin reaktiovaiheeksi. Pettymyksen vaihetta seuraa voimakkaat tunteet. Joku voi olla tosi väsynyt tai surullinen, toinen ärtynyt ja vihainen. Nämä tunteet ovat normaaleja. Ne täytyy kokea ja käydä läpi. Tämä sopeutumisen vaihe on raskas, mutta tärkeä. Sureminen ja tunteiden kohtaaminen auttaa hyväksymään tilanteen sellaisena kuin se on. Tällöin toipuminen alkaa ja olo helpottuu. Alkuvaiheessa ehkä on helppo. Sä saat turvan paikkaan. Sä saat toimeentuloa, kun aloitat kieltä oppimaan. Sekin alkuvaiheessa näyttää helpolta, mistä sä oot tullut ja minkä maalainen sä oot ja mikä tämä maksaa. Nämä ovat helppoja. Mutta kun sä haluat puhua syvistä asioista, puhua tunteista, puhua yhteiskunnallisista asioista, se ei ole helppo. Ja ihminen masentuu, että ei tästä minusta tule mitään. Mä en opi suomen kieltä, koska ei kukaan puhu minun kanssa. Naapuri ei tervehdi. Mä oon masentunut 3 kuukautta ja mä itken kovasti ja mä mietin, että mä haluan mennä takaisin Mauritaniaan. Sen jälkeen mä istun kotona ja mä sanoin itselleni, että Aisha, sun pitää aloittaa uudelleen. Mä seison peilin edessä ja mä sanoin itselleni, Aisha, sä pystyt onnistumaan. Sä pystyt. Ei saa istua kotona. Mun pitää aloittaa uudelleen täällä. Elämäni on jo täällä mahtunut kaiken näköistä. On ollut kaipua kotimaahan, sukuun, vanhempiin, sukulaisiin. Siellä kotimaan tapahtumia, rakkaille ja läheisillä tapahtuneita asioita vaikuttaa meihinkin täällä, meidän hyvinvointiin. On jo paljon läheisiä rakkaita ihmisiä jo lähteneet maailmasta. Me ei saatu edes tilaisuutta hyvästellä niitä. Maan tilannetta, että ne muutokset, sodat, oman kansan kärsimystä ynnä muuta. Että
ne on sellaisia hetkiä, jotka saa miettimään, tuntemaan erilaisia tunteita. Ja se on ollut sellaista vuoristorataa. Surun tunteen läpikäyminen parantaa ihmistä. Siksi 4. vaihetta kutsutaan korjaamisvaiheeksi. Pikkuhiljaa olo alkaa helpottamaan. Voit tuntea vielä kaipausta ja koti-ikävää, mutta myös usko tulevaisuuteen vahvistuu ja toiveikkuus sekä elämänmyönteisyys palaa takaisin. Viimeisessä sopeutumisen vaiheessa ihminen orientoituu, eli hän suuntautuu uudelleen. Vähitellen mieli sopeutuu muutokseen ja voimakkaat tunteet tasaantuvat. Ihminen oppii toimimaan uudessa maassa ja arki alkaa sujua. Uusi maa alkaa tuntua kodilta. Meillä oli haastava elämä leirillä. Koulu ei ollut, ruoka ei ollut, eikä lääke ei ollut. Tai ei ole mitään tulevaisuus siellä, mutta täällä nyt meillä on tulevaisuus. Ikävä on aina niin kuin Syyriaa, mutta kyllä se tuntuu ihan niin kuin lämpimältä kodilta Suomi nyt. Että haluan kyllä elää täällä ja niin kuin, että sille työskennellä täällä ja tehdä kaikkia, perustaa niin kuin perhettä täällä ja täällä on koti. Mä ajattelen niin kuin positiivisesti, koska mä opiskelen, mä oon töissä, mun lapset on turvassa. Se on iso ero. Uuteen maahan sopeutumisen vaiheita voi ajatella aaltoina. Välillä olo helpottuu, välillä on taas vaikeampaa. Ilo, pettymys, viha ja suru vaihtelevat. Kerrataan vielä nämä sopeutumisen vaiheet. Alussa muutetaan siis uuteen maahan. Mieliala on silloin yleensä hyvä. Sitten alkaa kuherruskuukausivaihe. Silloin mieliala on hyvin korkealla. Olo on helpottunut, innostunut ja odottava. Seuraavaksi tulee shokkivaihe. Silloin ihminen huomaa, ettei elämä uudessa maassa olekaan niin helppoa. Hän voi pettyä ja tuntea yksinäisyyttä. Mieliala laskee. Reaktiovaiheessa ärtymys, kiukku ja voimattomuus ovat tavallisia tunteita. Mieliala on matalalla ja väsymys tai univaikeudet ovat yleisiä. Ihminen tuntee surua. Surusta alkaa korjaamisvaihe. Silloin voi olla koti-ikävää. Vähitellen usko tulevaan alkaa palata. Mieliala lähtee nousemaan. Viimeisessä vaiheessa ihminen suuntautuu uudelleen ja hänen mielensä sopeutuu muutokseen. Arki alkaa tuntua omalta ja elämä tavalliselta, iloineen ja suruineen. Mieliala on enimmäkseen hyvä. Huomasit varmaan, että tunteet ja ajatukset vaihtelevat eri aikoina. Luota siihen, että asiat menevät eteenpäin, vaikka ei aina tunnu siltä. Tärkeintä on, että hyväksyt kaikki tunteet ja olet lempeä itsellesi. Voit nyt miettiä, missä vaiheessa sopeutumista itse olet tällä hetkellä. Millaisia tunteita sinulla on? Mitä tarvitset? Nyt olemme tutustuneet uuteen maahan sopeutumisen eri vaiheisiin. Katso myös muut mieleen, hyvinvointiin ja Suomeen sopeutumiseen liittyvät videomme. Kiitos ja nähdään taas.